Tervetuloa jälleen kerran Friday the 13th maratoniin, eli tässä marraskuussa joka päivä aina uusi katsaus Friday the 13th tästä hienosta Shout kautta Scream Factoryn boksista. Katsotaan elokuvia ja ekstroja sen semmoista ja sitten perjantaina 13. päivä. Te tiedätte mitä tapahtuu, silloin on Friday the 13th live. Joten tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut, niin et missaa yhtäkään näistä hienoista Friday the 13th jaksoista. Vuonna 1984 oltiin sitä mieltä, että tämä on viimeinen osa tästä sarjasta, mutta onneksi studiopamput olivat eri mieltä ja raha puhui taas, joten fuck all that shit. Ja meille tuli heti seuraava vuonna, itse asiassa maaliskuun 22. päivä, ei siis 13. päivä, mutta elokuvakankaalle saapui Friday the 13th part 5. Tämän elokuvan ohjaajaksi valittiin semmonen henkilö kuin Danny Steinman, mies, joka oli pari vuotta aikaisemmin tehnyt erinomaisen Linda Blairin tähdittämän katuväkivalta-elokuva Savage Streetsin. Mutta Savage Streetsin lisäksi Danny Steinman oli tehnyt myös pornoelokuvia, ja sitä ei välttämättä tämä elokuvan tuottajapamput tienneet sitten, mutta ei siitä sen enempää. Elokuva käynnistyy sillä, kun nuori Tommy Jarvis näkee unta, että Jason nousee haudastaan ja tappaa pari äijää ja sitten yrittää lyödä sitä machetesta. Ja sitten Tommy Jarvis herää, hän on kasvanut aikuiseksi, hän on parikymppiä jotain ja hän on jossain niin kuin parantolassa tai jotain, sitä viedään uuteen paikkaan sitten johonkin. Eli tämmönen niin kuin Funny Farm, tiiäks, että siellä on niinku tämmösiä niinku nuoria, jotka kärsivät erilaisista mielenterveysongelmista, ja he ovat sitten tämmöisellä maaseututilalla, missä heitä koitetaan sitten parantaa sitten jo. Tää on sitten meidän premissi. Ja sitten tapahtuu traaginen onnettomuus. Itse asiassa tää on kyllä, tää on ilman muuta yksi filmisarjan kohokohtia. Tää, missä tää pulskapoika syö suklaapatukkaa. Ja sitten menee, sanoo sitten äijälle, joka on ilmiselvästi niin kuin on the edge, pilkkoo puita, menee sanoon, että voiks mä auttaa sua tekemään halkoja, ja sitten sä ei ole painu vittuun siitä. Ja sitten, hei, mulla on tässä suklaapatukka, että haluuks sä sitä maista? Vittuun, saatana siitä, perkele! Sitten se jättää sen suklaapatukka, ja sitten tää toinen äijä lyö sen suklaapatukalla. Se lyö kirveellä sen suklaapatukan paskaksi, se pulskapoika sanoo, että if that's you ready to forget it, ja sit sillä menee hermo, se lyö kirveellä sen ihan palasiksi tämän suklaapojan sitten. Ja tästä periaatteessa alkaa a new beginning, eli kaikki varmaan sen tietää, tässä elokuvassa ei siis varsinaisesti ole Jasonia, vaan tässä on tämmönen copycat killer, joka on pukeutunut sitten Jasoniksi. Ja tää tosiaan niinku sen enempää juonikuvio spoilaamatta, niin kaikki niinku johtui tästä suklaapatukasta sitten, että niinku periaatteessa nyt ollaan niinku siirrytty niinku tästä Jason mytologiasta nyt sitten ihan niinku tämmöseen niinku copycat meininkiin sitten, että niinku tää oli tuottajien toive. Tämä on ehkä helppo niin kuin ratkaisu tuomita siinä mielessä niin kuin jälkeenpäin, mutta siis niin kuin, olihan se nähty, tiedätkö, niin kuin tämä sama kaava oli nähty tosi monta kertaa aikaisemmissa elokuvissa. Ja niin kuin tässä vaiheessa niin kuin Jasonista on tullut niin kuin tämmöinen horror-ikoni, periaatteessa ihmiset tulee katsomaan Jasonia, eikä sitä siinä ympärillä. Että välttämättä tämä ei ollut ehkä ihan selvää tämän elokuvan tuottajille, koska niin kuin, ainakin kommenttirailla noin sanoo, että niin kuin ihmiset oikeasti hurras siinä alkukohtauksessa, kun Jason nousee haudastaan. Että niin kuin ihmiset tulivat katsomaan Jasonia, eikä niinkään sitä niin kuin jännittävää tarinaa tai mitä. He tulivat katsomaan Jasonia ja graafisia murhia. Ja kieltämättä se alkukohtaus on hyvin tehty ja siinä niin kuin luodaan kyllä niin kuin tosi kovat odotukset siitä. Harmittavasti kyllä tämä elokuva ei välttämättä ihan lunasta sitä, koska se siirtyy niin kuin tähän tosiaan tänne Funny Farmille. Ja sitten meillä tosiaan tämä päähenkilö on tämä Tommy Jarvis, mikä ei juuri edes puhu mitään. Se vaan tuijottaa ja kattelee, niin kuin tuijottaa ihmeissään niin kuin ympärillensä. Se on aina tuntuu olevan peloissaan, se näkee Jasonin hahmoa joka puolella ja tällä. Ja siis tämä on niin kuin, ehkä niin kuin, siis niin kuin
siis tosi väsykkä pääosa hahmo tässä. Niin kun, kaukana on tää niin kun Corey Feldmanin esittämä Tommy Jarvis, tää pikkupoika. Siis sillä oli paljon enemmän bolseja tällä pikkupojalla kuin tällä aikuisella Tommy Jarvisilla. Ainakin murhi alkaa tapahtua. Tää copycat killeri pistää kyllä hösseliksi, nimittäin täällä on kaiken näköistä outoa porukkaa on täällä lähettyvillä tätä kesäleiriä tai mikä tää parantola nyt onkaan. Tässä on eniten murhia kuin missään aikaisemmassa Friday the 13th elokuvassa. Ja mikä parasta, tässä on eniten kiroilua ja mikä vielä parempaa, tässä on niinku kiistatta eniten paljasta pintaa. Ja niinku sanottu, Danny Steinman, mikä on tehnyt pornoelokuvia ja Savage Streets elokuvia, ja tämmöisiä exploitaatioelokuvia, niin tässä on selkeästi tämmönen tosi sleaze, tämmönen yleisvire tässä elokuvassa. Esimerkiksi se lähtee siitä jo, kun tota Tommy Jarvisia tuodaan sinne tota leirille, niin tää yksi näistä sairaanhoitajista lukee pornolehte. Ja sit kun tää yksi suklaapoika pilkotaan kirveellä, niin nää ensiapuhoitajat, ne yksi niinku naureskelee niille nuorille, kun ne on ihan kauhuissaan, kun ne kaveri on pilkottu palaksi, niin pureskelee purkkoja. Bunch of pussies, niin kuin sanoo vaan. Vittu, mikä mulkku, niin kuin, eikö näillä niin kuin ensihoitajilla tai näin ambulanssikuskeilla ole mitään, niin kuin, tiedätkö, niin kuin käyttäytymiskoodia, että ei ne nyt voi tuolla ylimielistä mennä, vittu, ollaan nähty ruumiita ihan vitusti ennenkin. Monet sanoo, että tää on epäonnistunut Friday the 13th elokuva, ja monet tykkää tästä kyllä, mutta tota, yleensä se argumentti on se, että tota, tässä ei ole Jasonia. Ja mä yhdyn kyllä tähän argumenttiin, että niinku, se on mun mielestä huijausta, koska niinku, mieti, jos sä olisit, sanotaan vaikka Freddy 4 tulee, Freddy 5 tulee, ja sit siinä olisi joku äijä, millä on vaan Freddyn naamari päässä, niin kuinka paskalta se, niinku, se ja se paljastuisi lopussa. Mieti, jos sä meet katsoa Dracula-elokuva tai Frankenstein-elokuva, ja sitten lopussa paljastuu, että tää monsteri, Dracula tai Frankenstein, niin se tippuu jostain niin kuin katolta ja lävistyy johonkin, niin että se onkin vaan äijä, millä se naamari. Niin mieti paljon, kun sua, niin kuinka huijatulta susta tuntuu. Niin kuin. Ei saakeli. Ja niin kuin mä valitin, niin Tommy Jarvis on erittäin huono roolihahmo. Erittäin huono, niin kuin, se on varmaan Friday the 13th-sarjan huonoin niin kuin tämmönen pääosahahmo. Niin kuin. Siis mä en saa mitään niin kuin tämmöstä, niin kuin, tiedätkö, mä en yhtään pysty ruuttaan tämän Tommy Jarvisin puolelta. Se on niin kuin vaan niin kuin kauhuissaan aina ja sillä ei mitään arkkia tässä. Vaikka se niin kuin haetaan. Tässä haetaan sitä, että niin kuin jatketaan sitä nelosen sitä teemaa, että Tommy Jarvis tulee Jason, mutta ei ihan mennä sinne. Mutta niin kuin, annetaan ilmeisesti ymmärtää sen lopussa, että Tomista tulee sitten Jason, mutta niinku, tää vaatis vähän tämmöstä psykologista arkkia, että niinku, muutakin kuin sitä, että se niinku kattoo vaan kauhuissaan kaikkea, mitä tapahtuu. Mutta sitten ehkä suurin kompastuskivi tässä elokuvassa, nämä kaksi asiaa nivoutuu mun mielestä yhteen, on se, että siis kaikki tämän filmin hahmot on aivan överiksi vedettyjä karikatyyrejä. Nämä on kaikki tosi niinku semmoisia over the top -hahmoja, kyllä. Siis varsinkin tulee ensimmäisenä mieleen tulee nämä pari nahkatakkista äijää, mikä on autoon mennyt rikki, se on heti alussa. Sitten on tää junttipariskunta, ja sitten se junttipoika. Niin kun siis ne on niin överiksi vedettyjä hahmoja tällä. Ja siis niin kun, se sheriffi on överiksi vedetty, se pormestari on överiksi vedetty. Ai niin, ja sitten tulee vähän mieleen siitäkin, että se yksi niistä potilaista siellä, niistä nuorista, niin änköttää samankaltaisesti kuin Billy Bibbit tuossa Yksi lensi yli käenpesässä. Että tota, onko tässä haettu vähän semmoista Yksi lensi yli käenpesä-vipa. Siis, okei, mä tajuan, mitä tässä tehdään. Niin okei, Danny Steinman lähti tekemään tämmöistä anarkistista don't give a fuck kauhukomedia. Mutta anteeksi nyt vaan, mutta kun se MPAA, eli Yhdysvaltain elokuvatarkastamon, ne oli tänä vuonna erityisen valppaita. Ja siis tää elokuva on typistetty aivan vitusti. Mitä se oli? Tää oli jouduttu lähettämään 9 kertaa sinne tarkastettavaksi, ja 16 eri kohtausta ne vaati tästä lyhennettäväksi tai kokonaan poistettavaksi. Se on aivan vitusti. Okei, tässä tapetaan mitä 22, jotain semmoista. Tässä on kiistatta niin kuin ehkä sarjan korkein body count, mutta siis sen näkee, jokaista on niin kuin typistetty. Ja niin kuin mä tarkoitan sitä, että koska tää on kauhukomedia, niin kuin, mutta se ei mene niin kuin perille asti, koska MPA on poistanut sen, niin kuin sen impaktin sieltä. Niin se ei toimi sellaisena. Niin, ja sitten myös alastomuutta. Niin kuin sanottu, tässä on ehkä eniten alastomuutta koko sarjassa. Ja tästä puuttuu kokonaisia kohtauksia. Niin kuin siinä oli se yksi kohtaus, missä nämä yksi panee. Itse asiassa se oli muuten, mikä se oli? Desiree Voorhees oli tämän naisnäyttelijä,
nimi, mikä oli oikein viehättävä, jos näin nykyään saa sanoa, että ennen kuin joku loukkaantuu. Niin tota, sen panokohta, se oli niinku kuuleman mukaan, että ihan niinku softcore panokohtaus, ja sitä ei varmaan ikinä se on lähetetty MPA:lle, että kun tää tuottaja Nick Mancuso sanoi sitten leikkaa, että okei, hei, mitä tällä tehdään, no, ei vitsi, leikataan pois, make it look like a Pepsi commercial, tai jotain sanoa, tosi viatto. Mutta niinku on paljon tissiä kyllä, on paljon alastomuutta ja äijien paljaita kroppia, että tässä on kyllä sitä kaikkea. Mä oon ihan varma, että jos tää olisi, jostain saisi leikkaamattoman version tästä, niin se olisi aivan vitusti parempi kuin tällaisenään, mikä tää versio nyt tässä on. Tässä on nimittäin 3 kommenttiraitaa peräti. Yksi näyttelijöiden kanssa, yksi ohjaaja ja screenwriterin kanssa ja sitten yksi taas näitten Adam Green ja Joe Lynchin, mikä oli edellisessäkin osassa nämä fanit, mikä on tehnyt se Hatcheti. Niin ne on joka kommenttiraidalla, niin kuin mainitaan monesti tämä, että tästäkin jouduttiin MPA-vaatimuksesta poistaa sitä ja sitä. Kaikissa valitetaan sitä, joten mä niin olisin halunnut tästä se, mutta niin kuin, ne on varmasti ikuisiksi ajoksi kadoksissa, ellei sitten joku mene koluaan sieltä Paramountin sieltä jostain holveista niitä, kai tonkimaan niitä ekstroja, tai siis niinku näitä keloja esiin, ja sieltä jotenkin löytää nämä kohtaukset, ja sit vielä niinku leikata ne elokuvaa. Mä en ikinä usko, että tämmöistä tapahtuu, koska se olisi A, kallista, ja B, ei olisi tietää, että onks ne siellä, onks ne käyttökelpoisia, niin. Sanotaan näitä elokuvana, tää on mulle vaan niinku 2 tähteä. No joo, katsotaan sitten mitä meillä on tässä julkaisu syöny. Siellä meillä on Blu-ray-levy, sitten meillä on jälleen kerran 2 kansitaidetta. Tää on se askeettinen. Mitä tässä lukee? If Jason still haunts you, you're not alone. Friday the 13th part 5, a new beginning. Se on se askeettinen puoli. Ja sitten on meillä tää vähän hienompi puoli, mutta ei tääkään mikään älyttömän hieno siis, mutta niinku, se oli se huippukohta, oli toi edellinen osa, toi osa 4, se jääkiekkomaski, mutta tää ei ole mun mielestä läheskään niin hieno. Ja jälleen kerran meillä on erilaiset stillit tuolla myös niinku stilliosastolla kummallakin puolella. Se on aina hauska bonus. Ja mä sanon, että tässä oli 3 eri kommenttiraitaa. Se oli justiin se Danny Steinman, eli ohjaajan kommenttiraita, niin se oli kyllä, Danny Steinman vaikuttaa kyllä oudolta ukolta kyllä, että niinku siis, onko se ollut tosi kännissä tai pilvessä siinä, kun se on äänittänyt sitä, ja siis niinku vähän eikä tyhmä kommenttiraita, siis selvästi ne on hauskaa siinä, mutta niinku vähän niinku puhuu niinku liiottelee tällä, ja mun on vaikea niinku tietää, että missä kohtaa se puhuu totta ja tällä. Mutta ja sitten noin näyttelijät, ihan asiallista tekstiä tuossa, mutta jälleen kerran mun mielestä paras kommenttiraita tässä oli tämä Adam Green ja Joe Lynch, mitä sen puhui. Paljon faktaa ja taas voivotteli sitä, että paljonko tätä oli saksitte sitten. Ja sitten tässä on jatkoa, 2 tälle New Beginnings, eikö tämä Lost, eikö tämä Crystal Lake Massacres Revisited Part 2, se mikä oli tuossa 4, niin mistä mä puhuin, se typerä mock-up dokumentti, niin se saa tässä levyllä jatkoa sitten vielä. Mutta sitten New Beginnings, The Making of Friday the 13th Part 5, ja sitten on Lost Tales from Camp Blood Part 5. Elikkä se on taas tätä niinku fanfiction-elokuvaa, mitä on tästä tehty tota noin, niin näistä. Ja tosiaan niinku, justin tää Massacres Revisited ja tää Lost Tales, niin nää on ihan turhaa taukkaa. Niitä ei olisi tarvinnut edes olla tässä. Mutta tää dokumentti, se oli, olisiko se ollut joku 10 minuuttia, ihan asiallinen puffi. Niin kuin, mutta nää on näitä niin kuin, varmaan edelliseltä Blu-ray-setiltä portattuja ekstroja, sitten ei niistä mitään. Mä en osaa itse asiassa sanoa, että onko nää kommenttiraidat kaikki ollut edellisessä vaihtotanoin, niin onko ne nyt tähän, osa näistä ainakin tuotu vaikka tähän. Niin kuin tähän Shout Factory-boksiin. Mä en ihan täsmälleen osaa sanoa, mutta oletan, että varmaan ehkä joku noista saattaa olla uutta. Ja valitettavasti tässä tosiaan ekstrolla ei ole mitään semmoista niin kuin Lost Kutskenestä tai jotain semmoista, että olisi nähnyt vähän niitä pätkiä, mitä on puuttuu tosta, niin kuin, mutta niin kuin, minkäs teet? Kuvan laatu, tämähän ei ole siis niinku uusi 4K-masteri, että tässä on käytetty sitten sitä edellistä masteria siitä edellisestä Blu-ray-boksista, ja ei se ole yhtään huono. Ei yhtään huono kuva, että mä en tiedä miksi ne on tehnyt näihin 4 ensimmäiseen uuden masteroinnin, koska en mä tiedä, ei se nyt aika näyttänyt kauhean paskalta se tota, noissa, niinku noissa
mitä mulla niitä Scandi-Blu-rayta oli, siis niinku ykkösestä, kakkosesta ja kolmasta, mistä mä puhunkin. Mutta niinku, mä en tiedä, niinku, miksi ne on niinku tehnyt, eikä sitten ole näihin loppuihin tehnyt. Ehkä se on kallista sitten, että ei ole siihen lähdetty tekemään, mutta niinku, ei ollut mitään vikaa tämän kuvan laadussa, vaikka se tosiaan ei nyt ollutkaan uudelleen masteroita. Epätyydyttävä elokuva tää 5, toistaiseksi niinku, huonoin tähän asti kyllä, mutta niinku, pitkälti kai tää johtuu ehkä siitä, että niinku justiin kuinka tylysti niinku tää tosiaan niin MPA kohteli tätä sensuuri mielessä. Jos tässä olisi ollut Jason, jos tässä olisi ollut parempi Tommy Jarvis, niin tää saattaisi olla kyllä niinku sellainen aina niinku kohota ainakin 2.5 tähteen, vaikka se olisi samalla lailla leikattu pois MPA:n toimesta. Mutta koska nekin oli vielä huonoja nämä hahmot tässä, niin siitäkin pitää sitten rokottaa valitettavasti. Mutta niinku tosiaan, että siis en mä suosittelisi välttämättä ehkä skippaan tätä kokonaan, koska tässä on hetkensä ja tässä on sleazit hetkensä, että ne, jotka tykkää tämmöistä niinku exploitaatio ja sitten tosiaan niinku näistä tämmöisistä vähän niinku profanitystä, eli kiroilusta ja alastomuudesta, niin kyllä varmasti tulevat tämän parissa jonkun verran kuitenkin viihtymään. Hei, sitten seuraava kerralla semmonen elokuva kuin Friday the 13th Part 6, mitä monet sitäkin pitää ehkä sarjan parhaimpana. Mulla on semmonen mielikuva, että se saattaisi jopa ollakin, ainakin se on tyyli vähän vaihtuu tässä, ehkä enemmän komedialiksi, mutta tämän menen nyt sitten seuraavaksi katsomaan. Mutta hei, kerrohan sinä, oliko tää hyvä jakso, oliks tää hyvä sun mielestä, onks sä eri mieltä tästä leffasta? Aina saa olla mun kanssa eri mieltä, kommentoi jos olet, tai kommentoi jos olet samaa mieltä. Ja muutenkin, että kerro palautetta tästä ohjelmasta ja kannattaako tehdä lisää tämmösiä, tämmösiä teemamaratoneja sitten, koska onhan tää ihan hauskaa kyllä. Ja en mä tiedä, olisinko mä näin nopeasti kattonut tätä boksia ilman tätä tämmöstä maratonia, mutta niinku, who knows? Ja tosiaan hei, pistä kanava tilaukseen ja liity kanavan jäseneksi, jos haluat tukea kanavan toimintaa ja haluat nähdä jäsenvideoita ja sen semmoista. Ja todellakin minä kiitän sinua, että olet siellä ruudun toisella puolella ja tulehan huomenna sitten Jason 6 pariin, koska se voi olla hyvä. Tai sitten ei, en tiedä. Palata, moi. Yeah. No niin.